Lämpimästi tervetuloa hiljaisuuden joogaan tänään ja kiva kun olet täällä mukana. Mun nimi on Maaret Hirvensalo ja ohjaan sulle tänään hiljaisuuden joogan pitkän harjoituksen. Meidän tarkoituksena on tehdä nyt lempeä harjoitus, joogaharjoitus, jossa virkistäydytään, venytellään ja rentoudutaan. Meidän tavoitteena on löytää mielen hiljentymistä ja levollisuutta. Jokainen voi tehdä harjoituksen itsellensä sopivalla tavalla. Tässä ei fyysinen rasittavuus tai asennon notkeus ole keskeistä. Tärkeämpää on oman itsensä lempeä kohtaaminen ja myös Jumalan rakastava läsnäolon kokemus. Tässä me kuunnellaan kehoa ja koetaan kokonaisvaltaisesti. Harjoituksen alussa ja lopussa hiljennymme yhteiseen rukoukseen. Pyydämme samalla Jumalan läsnäoloa elämäämme, tähän hetkeen, jokaiseen päivään. Kiitollisuusasento, istuen ja alkuhiljentyminen. Lämpimästi tosiaan tervetuloa ja aloitellaan tässä istuen. Hae mahdollisimman hyvä istuma-asento, jossa saat selän suoristettua ja myös hyvän asentoon. Silmät voit sulkea ja rentouttaa kasvot, hartiat ja kädet. Kuulostele tässä kaikessa rauhassa omaa hengitystäsi. Ajatukset ja tuntemukset saavat tulla ja mennä. Niihin ei tarvitse tarttua. Kiinnitä huomio ennemmin ajatusten välisiin taukoihin, mielen hiljaisuuteen. Levollinen läsnäolo juuri nyt, juuri tässä. Tuo sitten kämmenet yhteen rintakehän edessä rukous- ja kiitollisuusasentoon. Pieni kumarrus, keskittyminen sydämen alueelle. Tässä voit lähteä avautumaan rukoukseen. Tule pyhä henki, lähetä taivaasta valosi säde. Tule köyhien isä, tule lahjojen antaja, tule sydämen valo. Aamen. Voit antaa käsien laskeutua jalkojen päälle, kun soitan 3 kertaa äänimaljaa. Ja samalla kun kuulet äänimaljan soinnin hiljenevän, voit antaa mielesi hiljentyä. Syvä rentoutumisen asento, alkurentoutuminen. Asetut tässä rauhallisesti selinmakuulle. Ojenna jalat alustalle ja anna jalkojen kiertyä rentoina auki pienessä haara-asennossa. Tuo kädet erilleen kyljistä, kämmenet ylöspäin, jotta hartiat pääsee rentoina kiertymään alustaa kohden. Jos selälle tuntuu paremmalta, voit nostaa jalat koukkuun, tuoda jalkapohjat alustaan ja antaa polvien tukeutua toisiaan vasten. Silmät voit sulkea kevyesti, rentouttaa kasvot ja koko kehon.
Tässä voit rauhassa kuulostella omaa vointia ja omaa tilaa. Nyt ei tarvitse pyrkiä mihinkään. Voit vain antautua olemaan ilman suorittamista, kokea levollista läsnäoloa, sallia kaiken olla juuri niin kuin se on. Samalla kun annat keholle luvan hellittää, säilytä kuitenkin mielen valppaus. Tunne hengityksen rauhallinen virtaus koko kehossa, jokaisen sisään- ja uloshengityksen aikana. Hengityksen virta omassa itsessä. Elämän lahja tässä hetkessä. Tässä voit lähteä löytämään luottamusta siihen, miten olet kannateltuna. Laskeutua ihan kokonaan Jumalan rakkauden varaan. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kantavat ikuiset käsivarret. Säilytä keskittyminen ja levollisuus, kun jatkamme harjoitusta. Tee kaikki kuunnellen itsellesi sopivalla ja lempeällä tavalla. Sisältäpäin kokien. Silmiä voi usein pitää kiinni tai puoli avoimina. Harjoituksen aikana voi milloin tahansa siirtyä välillä lepäämään. Koko kehon venytys. Ojenna tässä jalat vierekkäin alustalla, kämmenet alaspäin. Kädet on siinä kehon vierellä. Tule tässä tietoiseksi asennosta sisältäpäin kokien ja tunne hengityksen liike kehossa. Tässä voit tunnistaa alkutilan ja valmiuden. Tunne kämmenet alustaa vasten. Nosta sitten kädet tietoisesti kohti kattoa ja anna niiden laskeutua rauhallisesti pään yli alustaan. Koukista nilkat. Venytä koko keho pitkäksi kantapäistä sormenpäihin asti. Ja hengitä samalla syvä sisäänhengitys. Uloshengityksen aikana palauta kädet kehon viereen ja rentouta nilkat ja koko keho. Sisäänhengityksen aikana vie kädet uudelleen pään yli alustan, koukista nilkat ja venytä koko keho pitkäksi. Uloshengityksen aikana palauta kädet kehon viereen ja rentouta nilkat ja koko keho. Toista muutamia kertoja oman hengityksen rytmissä. Lepää hetki ja kuulostele harjoituksen vaikutuksia itsessäsi.
Nosta sitten kehdossa jalat yksitellen vatsan päälle koukkuun. Laita kädet tukemaan jalkoja. Tiedosta asento ja hengitys hetken paikalla ollen. Sitten voit tietoisesti ja rauhallisesti keinutella kehoa kyljeltä toiselle kuin kehtoa. Pää saa käännähtää rennosti keinahdusten mukana. Jatka rauhassa jonkin aikaa ja ojenna sitten jalat alustalle. Rentoudu tunnistamaan koko olemustasi tässä hetkessä. Selän kierto selin makulla. Koukista polvet ja paina jalkapohjat alustalle. Jos haluat tehdä lempeän selän kierron, tuo jalat lantion tai maton leveydelle. Voimakkaamman kierron saat tuomalla jalat yhteen. Tuo sitten kädet T-asentoon. Tarkista, että pää on keskellä ja kasvot ylöspäin. Tunne koko keho tässä asennossa. Anna sitten jalkojen kallistua kokonaan oikealle, kohden alustaa tai alustalle asti. Pää voi käännähtää vasemmalle, mutta jos se on niskallesi parempi, pää voi olla koko ajan lähtöasennossa. Ole tässä venytyksessä muutaman hengityksen ajan. Palaa sitten lähtöasentoon. Tee kierto toiseen suuntaan niin, että jalat kallistuvat vasemmalle ja pää voi kääntyä oikealle tai jäädä lähtöasentoon. Toista kiertoja omassa rauhassa molempiin suuntiin. Lepää hetki, kokien harjoituksen vaikutuksia kehossa ja läsnäoloa juuri nyt. Sydämen lepoasento.
Käänny nyt oikealle kyljelle lepäämään. Pään alle voit laittaa tueksi oikean käden koukussa tai ojennettuna. Lepää tässä hetki. Anna sydämesi levätä. Sinä olet luonut minut sisintäni myöten. Äitini kohdussa olet minut punonut. Minä olen ihme, suuri ihme. Ja kiitän sinua siitä. Kissa, nouse rauhallisesti konttausasentoon. Kädet voi olla suorassa tai kyynärnojassa. Tarkista, että ranteet ja kyynärnojassa kyynärpäät ovat olkapäiden leveydellä suoraan niiden alapuolella. Kämmenet ja sormet suoraan eteenpäin. Tarkista, että polvet ovat lantion leveydellä, suoraan sen alapuolella. Sulje tässä asennossa silmät ja tunne sisältäpäin kokien, että selkä on suorassa ja niskaranka on suoraan selkärangan jatkeena. Pyöristä sitten alaselkää tuomalla häntäluuta kohden alusta ja anna pyöristyksen edetä nikaman nikamalta niskaan asti. Ja tuo lopuksi leukaa kohden rintakehää. Suorista sitten selkää häntäluusta alkaen nikaman nikamalta ja lopuksi notkista selkää, yläselkää sekä nosta päätä ylös. Voit liittää tähän hengityksen siten, että selän pyöristyessä hengität ulos ja selän ojentuessa sekä notkistuessa hengität sisään. Jatka omassa rauhassa jonkin aikaa. Samalla voit hakea arvostavaa asennetta kaikkia luotuja kohtaan. Lapsen lepoasento tai päinmaku. Konttausasennosta laske lantio jalkojen päälle ja pääalustalle. Laskeudu näin lepäämään lapsen lepoasentoon. Kädet voi levätä eteenpäin alustalla. Tai ne voi laittaa pään alle päällekkäin korokkeeksi. Vaihtoehtoisesti voit siirtyä päinmakuulle lepäämään. Tässä voit levähtää jonkin aikaa kaikessa rauhassa, itseäsi lempeästi kuunnellen. Lasten kaltaisten on Jumalan valtakunta. Usein pienet lapset ja eläimet osaavat sen, mitä me vasta harjoittelemme. Läsnäolo kiirehtimättä, hiljaisuus hosumatta ja luopuminen takertumatta. Ja elämän tarkkailu.
tuomitsematta. Kyykkyasento tai istuminen alustalla. Nouse tässä rauhallisesti kyykkyasentoon tai vaihtoehtoisesti voit halutessasi istua alustalla polvet koukistettuina, jalkapohjat painettuina alustaa vasten. Kyykkyasennossa ota leveä haara-asento, selkä ja niska voivat pyöristyä ja kädet levätä alustalla. Kantapäät saattaa nousta, mutta pyrkimys on painaa ne kohden alustaa. Tarkista, että polvet ja jalkaterät ovat samaan suuntaan. Kuuntele hetken aikaa hengityksen liikettä kyykkyasennossa tai istuen. Syvä eteen taivutus. Paina sitten jalkapohjilla alustaan. Pidä pää alhaalla. Ja käännä jalkaterät eteenpäin, samalla kun suoristat ja nostat lantiota. Pysähdy tässä syvään eteen taivutukseen, jossa polvet voivat jäädä jonkin verran koukkuun. Anna koko selän rentoutua lantiosta asti alaspäin. Anna myös käsien, niskan ja kasvojen täysin rentoutua. Hengitä tässä muutama syvä sisään- ja uloshengitys. Samalla voit antaa taakkojen pudota harteiltasi. Nouse sitten rauhallisesti selkäpyöräänä seisoma-asentoon. Sitten niska hartia alueen hoitoa seisten. Totuttele aluksi seisoma-asentoon. Hae tässä hyvää oloa ja rentoutta. Voit pyöritellä hiukan hartioita eteenpäin ja taaksepäin. Voit myös ravistella käsiä ja jalkoja. Sitten niskan venytykset. Säilytä selkä suorassa ja anna pään kallistua hiukan oikealle niin, että korva lähenee kohden hartiaa. Anna sitten pään tulla siihen eteen ja alas. Ja sitten nosta päätä ylös. Kallista päätä sitten vasemmalle niin, että korva lähenee kohden hartiaa. Ja anna pään tulla siitä eteen ja alas. Tee rauhallisesti hengitellen jonkin aikaa. Sitten otetaan vuoriasento. Asetu jalat lantion leveydelle, jalkaterät eteenpäin. Juuruta jalat alustaan tasaamalla paino yhtä paljon molemmille jaloille ja tasaisesti koko jalkapohjalle. Tässä voit sulkea silmät, hae sisältäpäin kokien
ihmisen hyvä pystyasento. Suorista jalat ja keskivartalo, liikaa jännittämättä niitä. Pidä pää rennosti selkärangan jatkeena, päälaki korkeimpana kohtana. Rentouta kädet, kasvot ja hartiat. Tunne hengityksen rauhallinen virtaus kehossa ja läsnäolo tässä hetkessä. Aisti, miltä kehosi tuntuu juuri nyt. Jalat vahvoina maassa ja päälaki kohoten kohti korkeuksia. Tässä olemme, Jumala, sinun edessäsi, juuri sellaisina kuin olemme. Sinun rakkaudessasi ja johdatuksessasi voimme löytää kokoisemme paikan tässä elämässä, maailmassa ja koko luomakunnassa. Sinun luonasi on elämän lähde. Sinun valostasi me saamme valon. Tehdään tämän päivän kehollisena rukouksena hyvyyden voima. Ensimmäisellä kerralla vähän liikkeitä ja sitten hengitykset ja sitten hyvyyden voiman virrestä pari säkeistöä. Lähdetään liikkeelle vuoriasennosta. Avataan kädet ulospäin. Venytetään käsiä alhaalla takaviistoon. Sydämen avautuminen. Painetaan kämmenet rintakehän päälle. Selkä ja niska pyöristyvät. Sydämelle suojaa. Avataan kädet vaakatasoon. Venytetään sivusuuntaisesti. Yhteys toistemme kanssa. Kämmenet rintakehän päälle. Kumarrus. Tallennetaan hyvää. Sitten kohotetaan kädet ja katse ylöspäin. Tullaan Jumalan valoon. Kämmenet rintakehän päälle, kumarrus ja tallennus. Avataan kädet vaakatasoon. Yhteys toistemme ja luomakunnan kanssa. Vuoriasento ja katse rohkeasti eteenpäin. Sitten hengityssuunnat. Vuoriasennossa uloshengitys. Sydämen avautuminen, sisäänhengitys. Sydämelle suojaa, uloshengitys. Yhteys toistemme kanssa, sisäänhengitys. Tallennetaan hyvää, uloshengitys. Tullaan Jumalan valoon, sisäänhengitys. Kumarrus ja tallennus. Yhteys toistemme ja luomakunnan kanssa, sisäänhengitys. Vuoriasento, katse rohkeasti eteenpäin, uloshengitys. Ja sitten vapaa hengitys. Ja nyt tällä kolmannella kerralla otetaan mukaan vähän virren sanoja, joita lausun. Hyvyyden voiman, ihmeelliseen suojaan, olemme kaikki hiljaa kätketyt. Me saamme luottaa uskolliseen luojaan, yhdessä käydä uuteen aikaan nyt. Hyvyyden voiman, uskollinen suoja piirittää meitä, kuinka käyneekin. Illasta aamuun kanssamme on luoja, häneltä saamme huomispäivänkin. Aamen. Vapaa hengitys. Tehdään sitten rauhan soturiharjoitus. Tässä voidaan liittyä rukoukseen, että saisimme pysyä tässä elämässä rauhan ja hyvän puolella, Jumalan rakkauden puolella. Samalla voit ottaa vastaan voimaa ja varjelusta omaan elämääsi.
Seiso vuoriasennossa siinä maton etuosassa. Jalat on lantion leveydellä, jalkaterät eteenpäin. Astu sitten oikealla jalalla mahdollisimman pitkä askel taakse. Säilytä selän suoruus ja jaloilla lantion leveys. Jalkaterät tässä eteenpäin. Koukista etumäinen jalka niin, että polvi tulee nilkan yläpuolelle ja takimmaisen jalan kantapää nousee alustasta. Tuo kädet sitten vaakatasoon rintakehän eteen hartioiden leveydelle ja käännä kämmenet ylöspäin. Vapahtaja, tee meistä rauhasi välikappale. Käännä sitten kämmenet toisiaan kohti ja nosta kädet suoraan ylöspäin pään molemmin puolin. Pysy tässä asennossa jonkin aikaa rauhallisesti hengitellen. Katse rohkeasti eteenpäin, voimaa ja varjelusta vastaanottaen. Laske sitten kädet ja palaa vuoriasentoon. Pysähdy hetkeksi kokemaan kehoa sisältäpäin. Astu sitten vasemmalla jalalla mahdollisimman pitkä askel taakse. Säilytä selän suoruus ja jaloilla lantion leveys. Jalkaterät tässä eteenpäin. Koukista niin etumaista jalkaa, että se tulee polvi tulee nilkan yläpuolelle. Ja takimmaisen jalan kantapää nousee alustasta. Tuo kädet vaakatasoon rintakehän eteen ja käännä kämmenet ylöspäin. Vapahtaja, tee meistä rauhasi välikappale. Käännä sitten kämmenet toisiaan kohti ja nosta kädet suoraan ylöspäin, pään molemmin puolin. Pysy asennossa jonkin aikaa rauhallisesti hengitellen. Katse rohkeasti eteenpäin, voimaa ja varjelusta vastaanottaen. Laske sitten kädet ja palaa vuoriasentoon. Pysähdy hetkeksi kokemaan kehoa sisältäpäin. Toista sitten asento muutaman kerran molemmin puolin hiljaisuudessa. Viivyn lopuksi vuoriasennossa tiedostaen harjoituksen vaikutuksia. Puuharjoitus. Puuasennossa voit juurtua elinvoimaa antavaan maahan, Jumalan luomaan todellisuuteen. Samalla voit tunnistaa itsesi pienenä osana suurta luomakuntaa sekä saada sisäistä tyyneyttä ja tasapainoa. Muodosta tässä jaloilla vahva puun runko tuomalla jalat yhteen. Tunne jalkapohjilla juuret vahvasti maassa. Ojentaudu pitkäksi. Ota silmille muutaman metrin päästä alaviistosta kiintopiste. Siirrä sitten paino oikealle jalalle ja tunne se vahvasti maassa. Käännä vasen jalka ylhäältä asti ulospäin ja nosta se oikea jalan nilkalle tai pohkeelle. Tuo kämmenet yhteen rintakehän edessä
Voit nostaa ne myös pään yläpuolelle puun yläoksiksi. Pysy jonkin aikaa tässä asennossa rauhassa hengitellen. Puut saavat huojua. Palaa sitten lähtöasentoon ja pysähdy hetkeksi. Siirretään paino vasemmalle jalalle ja tunnetaan se vahvasti maassa. Käännä oikea jalka ylhäältä asti ulospäin ja nosta se vasemman jalan nilkalle tai pohkeelle. Tuodaan kämmenet yhteen rintakehän edessä. Tästä voi halutessaan nostaa kädet pään yläpuolelle, puun yläoksiksi. Pysy näin jonkin aikaa rauhassa hengitellen. Palaa sitten lähtöasentoon ja pysähdy hetkeksi. Toista asento muutaman kerran molemmin puolin hiljaisuudessa. Palaa lopuksi vuoriasentoon, tunnistamaan levollinen läsnäolo juuri nyt. Sivutaivutukset. Ota vuoriasennossa leveämpi haara-asento ja paina kämmenet reisien ulkosyrjiin. Käännetään sitten oikea käsi alhaalla ulospäin. Nosta käsi sivukautta ylös, venytä ylöspäin. Taivuta sitten kättä ja selkää vasemmalle yläviistoon. Palauta käsi ja selkä keskelle. Käännä kämmen ulospäin ja laske käsi alas. Käännetään vasen käsi alhaalla ulospäin. Nostetaan sivukautta ylös. Venytetään ylöspäin. Taivutetaan kättä ja selkää oikealle yläviistoon. Palautetaan käsi keskelle. Ja käännetään kämmen ulospäin ja lasketaan käsi alas. Toista levollisesti useita kertoja molempiin suuntiin. Pysähdy lopuksi vuoriasentoon tiedostamaan hengityksen virtausta tässä hetkessä. Sitten välirentoutuminen. Tiedostaa jokaisen liikkeesi, siirry rauhallisesti selin makulle. Tässä voit täysin hellittää kaikesta tekemisestä. Voit rentoutua ihan kokonaan alustan varaan. Antautua kokemaan rentoutumista ja lepoa tekemisen jälkeen.
lintujen huolettomuudella, siunaa minua Jumala. Kutsu huimiin lentoihin, rohkaise avariin maisemiin. Anna olemisen keveys, viipyilyn viisaus ja luottamuksen lahja. Tähän hetkeen ja siihen kätkettyihin mahdollisuuksiin havahduta minut. Kalteva taso. Koukista polvet ja tuo jalkapohjat alustalle lantion leveydelle. Laita kädet kehon vierelle, kämmenet alaspäin. Tunne asento sisältäpäin kokien. Paina sitten ensin lanneselkää alustaan. Nosta lantiota ja selkää ylös itsellesi sopivan verran tai siten, että polvet, lantio ja hartiat muodostavat kaltevan tason. Tuo sitten selkä nikaman nikamalta takaisin alustaan ja rentoudu. Voit tehdä lantion ja selän noston sisäänhengityksen aikana ja laskun uloshengityksen aikana. Tee rauhassa, oman hengityksen rytmissä. Voit myös halutessasi jäädä yläasentoon muutaman hengityksen ajaksi. Tee itsellesi sopivalla tavalla jonkin aikaa ja ojenna sitten jalat alustalle. Lepää hetki, kokien harjoituksen vaikutuksia kehossa juuri nyt. Kehto. Nosta jalat yksitellen vatsan päälle koukkuun. Laita kädet tukemaan jalkoja. Tiedosta asento ja hengitys hetken paikalla ollen. Sitten voit tietoisesti ja rauhallisesti
keinutella kehoa kyljeltä toiselle. Pää saa käännähtää rennosti keinahdusten mukana. Jatka rauhassa jonkin aikaa ja sen jälkeen voit tuoda jalat alustalle. Rentoudu hetkeksi, kuulostelemaan koko olemustasi tässä hetkessä. Ylösalainen pöytä. Koukista jalat vatsan päälle. Ja kohota sitten kädet ja jalat suoraan kohden kattoa. Pyri ojentamaan ne mahdollisimman suoraksi. Pysyttele hetken aikaa ylösalainen pöytä asennossa. Sitten voit vielä vuorotellen venytellä ja rentouttaa käsiä ja jalkoja. Pyöritellä nilkkoja ja ranteita. Koukistella ja ojennella niitä. Lopuksi voit vielä ravistella käsiä ja jalkoja. Laske ne sitten alustalle. Loppurentoutumista varten
Voit lisätä lämmintä vaatetta tai viltin. Syvä rentoutumisen asento, loppurentoutuminen. Sydämen valoa. Hae nyt mahdollisimman hyvä selinmakuasento. Tarvittaessa voit myös levätä kyljellä. Selinmakuulla ojenna jalat alustalle ja anna jalkojen kiertyä rentoina auki pienessä haara-asennossa. Tuo kädet erilleen kyljistä, kämmenet ylöspäin, jotta hartiat pääsevät rentoutumaan alustaa kohden. Jos selälle tuntuu paremmalta, tuo jalkapohjat alustaan ja anna polvien tukeutua toisiaan vasten. Silmät voit sulkea kevyesti. Rentouttaa kasvot ja koko kehon. Laskeudu kokonaan alustan varaan. Nyt ei tarvitse tehdä mitään. Tässä voit ottaa vastaan harjoituksen vaikutuksia. Sinulle on annettu tämä hetki juuri tässä. Voit kokea sen omassa hengityksessäsi. Anna tietoisuuden kulkea hengityksen mukana. Jokaisen sisään ja uloshengityksen aikana. Samalla kun rentous lisääntyy kehossa, säilytä mielen valppaus ja hereilläolo. Tuo sitten keskittyminen rauhassa sydämen alueelle. Ehkä voit huomata sydämelläsi lempeää valoa. Saat lähteä avautumaan kohden sydämen valoa, Kristuksen valoa. Jumalan rakkauden valoa. Tässä voit antaa valon valaista kehoasi sisältä päin. Tuntea, miten sydämen valo valaisee kasvojasi sisäisellä valolla. Hoitaen se valaisee koko kehoasi sisältä päin, myös mielesi ja tunteesi. Sydämen valo valaisee hyvää myös ympärillesi. Saat antaa sydämen valon lisätä myötätuntoa itseäsi kohtaan, kuten Jumala, rakastava luojamme, sinua katsoo. Voit antaa valon tuoda myötätuntoa muita ihmisiä, eläimiä ja koko luomakuntaa kohtaan. Siunata kaikkea elävää Jumalan luomaa. Saat antaa valon jäädä vaikuttamaan itsessäsi ja elämässäsi. Voit löytää sen aina, kun keskityt hiljentyen sydämen alueelle. Jumala, sinä olet läsnäolo. Jää minun rauhan ja levon henkenä. Jumala, sinä olet rakkaus. Rakasta minussa, että rakkautesi leviää myös ympäristööni. Sinä olet vapaus. Anna minun hengittää vapautesi tuulia. Sinä olet valo. Valaise minussa myös se, mikä on pimeää. Että valosi loistaisi kaikille, joita kohtaan. Ole sinä minussa, nyt ja aina. Aamen. Tule tässä tietoiseksi koko olemuksestasi, elävänä ja läsnä olevana. Olet tässä kannateltuna. Voit tuntea kehon kautta, miten alusta kannattelee, maa kannattelee
ja miten Jumala kannattelee sinua ja koko elämääsi. Käänny rauhassa kyljelle ja lepää hetken aikaa. Säilytä rauha ja keskittyminen, kun nouset rauhallisesti istumaan. Hae sitten vähitellen itsellesi sopiva istuma-asento. Sellainen, jossa saat selän hyvän asentoon. Kiitollisuusasento istuen, loppuhiljentyminen. Tuodaan kämmenet yhteen rintakehän edessä, rukous- ja kiitollisuusasentoon. Suljetaan silmät, pieni kumarrus, keskittyminen sydämen alueelle. Kuunnellaan sisäistä hiljaisuutta, mahdollisuus kiitollisuudelle. Nostetaan käsiä ja kämmenet yhdessä. Ja painetaan peukalot otsalle. Ajatellaan sitä, mikä on totta ja hyvää. Huulien päälle. Puhutaan totta ja hyvää. Sydämen päälle. Eletään totuudessa ja hyvässä. Lasketaan kädet jalkojen päälle, kämmenet ylöspäin. Tunnetaan avoimet kämmenet, vastaanottavaisuus kämmenillä. Hellitetään takertumisesta ja turhasta kiinni pitämisestä. Suostutaan mukaan elämän virtaan, johdatukseen, muutokseen. Otetaan vastaan ja annetaan rauhaa ja hyvää. Tunnetaan tässä hiljainen yhteys toistemme kanssa. Tuodaan kädet kiitollisuusasentoon sydämen edessä. Ollaan sydämen valossa, Jumalan rakkauden valossa. Kiitos opettajilleni ja kiitos siitä, että sain ohjata sinua tänään. Kiitos.